Heitä viikkoa. Suomen kaikkien aikojen konserttivuosi jatkuu. Energy ja Tammerfest-kilpailu. Musa, Energy ja Tammerfest pistävät Tampereen sekaisin. Tammerfest. Heinäkuun 13-17 päivä. Kuuntele live-lähetystä Energyltä. Lippusi voi voittaa Energyn iltapäivän festariruletista. Numero 1. Tammerfestillä mukaan Bulldog Netstore, voita lippusi ja paljon muuta. Suuri kesäpäiväkilpailu käynnissä. www.pdog.fi. Matkapojat, maailma kotiovellasi. www.matkapojat.fi. Ratinan sykkeessä taistellaan taas sunnuntaina kello 19.